Moikka kaikille ja terveisiä täältä luonnosta. Mä olen tällä hetkellä järven päässä Lemmenlaakson luonnon puistossa, luonnonsuojelualueella. Ja mä ajattelin, että opiskellaan vähän luontosanoja. Mä en ole kovin hyvä itse tietämään, että mikä puu, mikä kukka, mikä kasvi, mutta ihan perussanoja ehkä tiedän. Mä olen nyt metsässä, jossa näet paljon puita, Eri asia kuitenkin on puisto. Tää on ihan metsä. Mut ehkä kuulet ääntä. Tossa lähellä on kyllä iso tie. Tää ei ole vielä ihan keskellä, ei mitään. Mut hei, katsotaan vähän millaisia puita täällä on. Millaisia puita. Tässä näet paljon mun takana nyt havupuita. Havu on tällainen, on havupuu, joita paljon kasvaa Suomessa. Havupuussa nämä pienet on neulasia. Yksi tällainen on neulanen. Sä ehkä tiedät, jos ompelet, niin tiedät, että on neula. Niin tällainen on neulanen. Sekin on vähän terävä. Täällä on erilaisia havupuita. Mutta sitten täällä on myös lehtipuita. Tämä on lehti. Lehtipuu. Ja nämä on lehtipuita. Havupuita ja lehtipuita on täällä metsässä. Ja tuossa takana on polku. Polku tarkoittaa samaa kuin tie, mutta se on ihan pieni polku metsässä. Jollakin voi olla osoitekin joku polku. Tässä maassa näet puiden juuria. Juuri. Puilla on vahvat juuret. Ja vielä tärkeä sana on, että puulla on runko, tuo paksu koko puu, se on puun runko. Ja sitten puussa kasvaa oksia. Puussa kasvaa oksia. Jos haluat ja olet kiinnostunut, niin voit myös opiskella erilaisten puiden nimiä. On kiva puhua koivusta, männystä, kuusesta, leppä, pihlaja, erilaisia puita. Mutta riittää, jos tiedät ensin, että se on puu. Ja vaikka, että havupuu, lehtipuu. Mut hei, mä haluan vielä vähän, katsokaas, kääntyä ympäri, koska tässä on vähän erilainen maisema takana. Ja tässä on pelto. Nyt mä olen täällä pellon laidalla. Pellon laidalla, eli pellon reunassa, pellon vieressä.